And most people do many things in this world because they believe they have to. Monet ihmiset tekevät paljon asioita tässä maailmassa, koska he uskovat, että heidän täytyy. Most people work at jobs because they believe they have to work in order to survive. Monet ihmiset tekevät työtä, koska he uskovat, että heidän täytyy, jotta he selviäisivät. But the teachings of Jesus are saying, if you fulfill your purpose, Mutta Jeesuksen opetus on, että jos sinä täytät sinun tarkoituksesi, that everything that you need for your purpose will be given. kaikki, mitä sinä tarvitset tähän, niin annetaan sinulle. If we try to achieve an end in the future, we must find the means. If we try to achieve an end, we must find the means to achieve the end. Eli jos pyrimme johonkin lopputulokseen, meidän täytyy löytää ne keinot siihen. But by listening to the Spirit, we learn that the means and end are given together. Mutta kun kuuntelemme henkeä, niin tiedämme, että keinot ja lopputulos on annettu yhtä aikaa. God would not give you a plan to wake up without giving you the means as well. Eli Jumala ei antaisi sinulle suunnitelmaa, jossa ei ole kaikki valmiina. While we believe in the ego, we go through thousands of compromises every day. Mutta Ekon kanssa menemme läpi tuhansien kompromissien joka päivä. And when we get into so many compromises, we lose track of happiness. Ja silloin, kun menemme niin monen kompromissin kautta, niin alamme menettää onnellisuutta. We think, I should do this, I must do this, I must not let anybody down. Ajattelen, että minun pitäisi tehdä tätä tai minun on pakko tehdä jotain, tai en saa aiheuttaa pettymyksiä kenellekään. So our mind is filled with all kinds of obligations and duties. Ja mieli täyttyy kaikenlaisista velvollisuuksista. Because that's what life in this world seems to be, just piles of obligations. Koska sellaista elämä näyttää tässä maailmassa vaan olevan, että on pinoittain erilaisia vaatimuksia ja velvollisuuksia. And we've lost track of true freedom and true happiness. Ja silloin menetämme tämän todellisen vapauden ja onnellisuuden. So this is why we rely so deeply on guidance. Siksi näin vahvasti luotamme tähän ohjaukseen. Because we're having to unlearn all these identity patterns. Koska meidän pitää pois oppia näistä kaikista vanhoista uskomuksista. Yeah. And each of us had very bright, successful lives as judged by the world. Ja meillä kaikilla oli tämmöiset hyvin menestyksekkäät elämät, jos maailman kriteereillä mitataan. The engineer, the financial manager. Insinööri ja talouspäällikkö ja... I don't know what to say for me because en oikein tiedä, mitä sanoisin itsestäni. Maybe I wasn't successful. Ehkä en ollutkaan niin menestyksekäs. I was a failure at everything of this world. Olin tämän maailman silmissä epäonnistuja. But I got happy very quick when I realized that. Mutta tulin onnelliseksi hyvin nopeasti, kun tajusin sen. So we have to have our lives redirected by the Spirit. Eli meidän täytyy antaa hengen uudelleen ohjata koko elämämme. To what serves the whole. Eli mikä palvelee kokonaisuutta? Every single action and thought is given over to the Spirit to serve the whole. Eli jokainen ajatus tai toimi on annettu hengelle, jotta se ohjaa kokonaisuutta. And that's how our lives are today. Ja tällaista on elämämme nykyään. We are very happy. Olemme hyvin onnellisia. We publish our happiness to ja the world. julkaisemme onnellisuuttamme koko maailmalle. Every day. Joka päivä. As an invitation. Ikään kuin kutsuna. Yeah. So that it's possible. Koska tiedämme, että se on mahdollista. And to know that the steps are given in a very practical way. Ja askeleet siihen on annettu hyvin käytännöllisellä tasolla. It may take some attention and some discipline. Se voi vaatia jonkun verran huomiota ja kurinalaisuutta. Just like it takes discipline to learn things in this world. Aivan kuten yleensäkin opitaan asioita tässä maailmassa. You'll go through a phase of discipline and learning peace of mind.
Eli nyt vaan käytetään sitä mielenrauhan oppimiseen. But it all works out very well. Mutta se toimii hyvin. We are called out of the thinking of the world. We are called away from the thinking of the world. Eli meidät kutsutaan pois tästä maailman ajatuksesta. And this is where A Course in Miracles helps us. Ja tässä ihmeiden oppikurssi meitä auttaa. Jesus tells us that God did not create this world. Jeesus opettaa, että Jumala ei luonut tätä maailmaa. God did not create linear time. Eikä se luonut myöskään lineaarista aikaa. God did not create the body. Eikä se luonut myöskään kehoa. So we're working with everything that the ego has made. Eli työskentelemme kaiken sen kanssa, mitä ego on luonut. And asking God to reinterpret everything in a new way. Ja jotta voidaan tulkita tämä kaikki uudella tavalla. And it's really very practical. Ja se on itse asiassa hyvin käytännöllistä. We learn to interpret everything from love. Eli tulkitsemme kaikki rakkauden kautta. From non-judgment. Eikä tuomion kautta. From forgiveness. Anteeksiannosta käsin. And we do have the power of interpretation. Ja meillä on valta ja voima tähän tulkintaan. We just have to keep practicing it. Meidän täytyy vaan harjoittaa tätä. But the more that you practice it, Mutta sitä enemmän mitä harjoitat tätä, the more natural it feels. sitä luonnollisemmalta se alkaa tuntua. You feel, oh, I can do this. Joo, kyllä minä onnistun tässä. This is easier. Tämä on helpompaa. It's easier to forgive than to judge. On paljon helpompaa antaa anteeksi kuin tuomita. So we've turned the corner. Eli olemme kääntäneet tämän homman toisinpäin. And it's for everyone. Ja se on kaikille. You know, when we practice forgiveness, we are practicing helping everyone. Kun harjoitamme anteeksiantoa, autamme kaikkia. Because everyone is just reflecting our state of mind. Koska jokainen heijastaa meidän mielentilaamme.